Oman alan digitaaliset työkalut osaamismerkki käsittelee erilaisia sovelluksia, ohjelmistoja, mekaanisia laitteita, digitaalisia laitteita, jotka liittyvät sitten yksittäisen ammatillisen alan toimintaan sekä oppilaitoksessa että työelämässä. Tiiju, mitenkä nämä sijoittuu tuonne viitekehykseen? No mielestäni nämä sijoittuvat ainakin opettaminen ja oppiminen kohtaan ja toisaalta myös digitaalisiin resursseihin, riippuen nyt siitä, että onko kyseessä enemmän työkalu tai e, sitten enemmän toimintamalli. Joo, ja toisaalta tuo väri vähän näyttää, että siinä on myös jonkin verran ajateltu sitä, että opiskelijaa opetetaan käyttämään niitä oman alan työkaluja ikään kuin osana sitä ammatillista osaamista. No mitä teknisiä sovelluksia tai teknisiä taitoja sulla tulisi esimerkkinä mieleen? Me ei tietenkään aleta joka ikistä ammatillista alaa tässä käymään läpi, mutta sanoko jotakin esimerkkejä, mitä jollain tietyllä alalla digitaalisten työkalujen hyödyntämisestä pitäisi hoksata? No ainakin oman alani näkökulmasta minua kiinnostavat mobiililaitteilla käytettävät sovellukset ja työkalut, koska meidän alalla opiskelu ja myös osaamisen osoittaminen tapahtuu opetustilojen ulkopuolella. Eli se voi olla ihan luonnossa, navetassa, jossakin sellaisessa tilassa, missä olosuhteet ovat ehkä poikkeavia tavanomaisista. Joo. No joo, siinä on hyvä esimerkki siitä, että oppilaitoksessakaan ei välttämättä ole kaikkia laitteita. Voi hyvä toinen ala voi olla vaikka sotealalla. Voi olla, että sairaaloissa, terveyskeskuksissa on sellaisia laitteita, mitä ei välttämättä sieltä omasta oppilaitoksesta löydy Ja ne laitteiden käyttö opetellaan vasta sitten siellä työelämän ympäristössä. Ja aivan taatusti vaikkapa tekniikan alalla, esimerkiksi erilaisissa tehdasympäristöissä tai eri, eri laitteiden hallinnassa, niin joka ikistä laitetta tuskin löytyy sieltä oppilaitoksesta, että voi olla, että sitten opetellaan, oppilaitoksessa jonkun tietyn sovelluksen tai laitteen avulla ja työelämässä on sitten vastaavia hieman toisenlaisia. Mutta on hyvä tietää, että eri aloilla on ihan taatusti jotakin omia laitteita, ratkaisuja, välineitä, jotka liittyy digitaaliseen toimintaan ja näistä ei taas sitten välttämättä jollain toisella alalla juurikaan tiedetä. No, jos otetaan vielä esimerkki luonnonvara-alalta, niin meitä kiinnostaa erilaisten työvaiheiden dokumentointi ja toisaalta myös jakaminen, että ei pelkästään yksi sovellus, vaan se, millä tavalla sovellukset ja työkalut toimivat yhdessä. Joo. Ja jos ajattelee vielä opetustyö- ja opiskelun arkisia esimerkkejä, niin tuossa sanoinkin, että ei voi olettaa, että kaikilla on kaikki laitteet. Jos nyt otetaan vaikka esimerkiksi tuommoiset logistiikka-alan ajosimulaattorit, jotka kumminkin maksaa melkoisia summia, niin ei voi, ei voi olettaa, että joka ikinen oppilaitos hankkii kallit simulaattorit, vaan voi olla, että niitä on tietyssä paikassa. Tänä päivänä on esimerkiksi simulaattorit, jotka on tuommoisessa yhdistelmäajoneuvossa ja se rekka voidaan ajaa eri paikkakunnalle ja tuoda se simulaattori vaikka jossakin määräajaksi oppilaitoksen lähelle.